Back at it again. Täällä molen taas. Tuota. Hohojakka. Hohojakka. Vielä en oo kokonaan vetänyt noita evisteitä. Niitä vielä löytyy jonkun verran. Mutta ilo uutinen. Joo. Kaunis. Kaunista katseltua. Joo, mutta tuo on helppo paikka, suoraa peltiä. Mutta nämä. Minkä esimerkiksi tämä sisäpelti. Niin tämähän on helppo. Hetkinen, onko se? Hetkinen. Joo, en tiedä. Mutta niin. Ajattelin asian niin, että varmaan helpoin. Vetään täältä pois. Sitten vetään vaan. On pistehitsi. Tuosta tämä pois. Tuonne asti. Sinne asti. Mutta ei se haittaa. Noniin, nyt on johtosarja mäessä. Jostosarja mäessä. Tänne me jätin vielä minkä näille valoille sun muille jätin pienet nysät. Sitten me haluan tämä on pakko saada toimimaan. Tai siis kyllähän tämä saa toimia, mutta me haluan tämän säilyttää. Jos joku ei tiedä, niin siinä on anteeni. Ja se tulee siitä ja se on ainakin 40 metriä korkea. Se on erittäin hieno. Mutta joo, sinne jäi vaan valoille nysät ja kyllä. Sitten siitä pitäisi tämä pohja vettää niinkö koko pohja vettää pois. Siihen tulee suorapelti tilalle. Vielä en tiedä, että miten. Että onko täällä, mennäänkö täällä reunoilla pistehitsit, että onko se niistä hienoimman näköinen. Että onko se sieltä hienoimman näköinen? Se näyttää fiksulta, ettei se nyt näyttäisi ihan paskalta. Vaikka rikki se menee kuitenkin. Mutta joo. Tuota en kyllä nyt ala tekemään. Nyt pitää vielä purkaa tuolta eestä loput johot, puhallin, ohjausakseli ja rattiakseli, mikä tuo. Ja. Sitten täällä alkaa olla koppa tyhyi. Sitten voitais siirtyä leikkeelle ja liimaille. En tiedä milloin semmonen video tulee ulos. Mut kun ei itellä ole nyt mikkiä, se täytyy lainata jostakin. Joo. Hiina on sitten Medus. Johtohemlet. Täytyy tuosta vielä katsoa. Täytyy tästä vielä katsoa, että onko siinä jotakin. Olisiko siinä vielä jotakin säilytettävää? Niin joo. Ja sitten tätä lämpäriasiaa. Ei me tuota vakiota säilytetä. Ei vakiota säilytetä, vaan haemme tuommoisen yleismalli. Joku traktorimalli, kuulemma. Pääsee eroon tosta kauheasta mööpelistä. Mä oon tullut ällöttävän näköinen.
Joo. Ja vähän simppelimpi. Tuohonkin menee joku 17 000 eri johtoa ja siinä on 1400 eri asentoa ja vipua, painiketta. Hyvä. Tosissaan meni eilen sen verran myöhässä. Ja tuli kauhean nälkä ja kaikkea muuta mahdollista, mitä tässä nyt voikaan keksiä. Mutta mihin tää me näytin viimeksi? En tiedä. Mutta tuo toisen vänkärin puolenkin lattia. Se on tuolta... Se on samanlainen. Se on hyvin pitkälti samanlainen. Tästä nyt lähti vielä... No puhallin taisi lähteä ja sitten just ylimääräisiä johtoja ja sun muuta. Emme varmaan tämä enempää. En tiedä tehdäänkö uusi rattiakseli. Ei ainakaan varmaan ihan heti. Mutta joo, tähän me tämä jää. Ensi kerralla aletaan sitten noita peltejä ja leikkoja kattoo miten me ne tehdään ja mitä me tehdään kaikille noille takaosille ja varmaan sitten leikataan tuo peräkontti auki. Ja suunnitellaan vähän muutenkin tuota keulaa. Keulaan tulee irrotettava putkikeula. Se ei varmaan tule putkikeulaa ainakaan nyt heti. Mutta kyllä next time.